oikein on? Aivan käsittämätön potti heti aamussa Halloweenin kunniaksi. 5000 euroa ja tuo potti voi olla sinun vielä tänään. Eli nyt osallistumaan. Tänään on se päivä, jolloin kannattaa lähteä mukaan. Tuollaisia... Tässä vaiheessa peliä on helppo päästä esikarsinnan ykköseksi. Ja me halutaan nyt pelituottajan kanssa, minun pikku apurini sitä parasta mahdollista aikaa, minkä voit sinne tehdä, niin totta kai... Kuka täällä on vieraana? Mikä kaunotar täältä löytyikään? Susanna, tervetuloa voittopottiin. Mä oon kuullut, Suski, että sulla on jotain todella hyviä uutisia. Kerropa mulle. Tietenkin rahaa ja äskeiset päivitykset erikoiskellon ajalta on tehty. Ja niin kuin Nelli sanoi, niin se potti... Kellosta ja siitä, että tuliko sinne niitä uusia kärkiaikoja. Pelituottaja, ole hyvä. No niin, terve vaan. Täällä ollaan taas. Ja oli aika nopea erikoiskello, että siihen ei nyt kovin moni kerinyt reagoimaan syystä tai toisesta, mutta... Tietokilpailu, jossa pääpalkintona on huikeat 25 000 euroa. Pelin osallistu tekstiviestillä lähettämällä viestin peli numeroon 17245. Paluuviestinä saat kysymyksen puhelimeesi. Jo 4 oikealla vastauksella voitat 25 euroa. Lähetä siis viesti peli numeroon 17245 ja hyppää mukaan tietokilpailun kiehtovaan maailmaan.